Hoitoon liittyvien seurannan jatkosta nyt puhutaan sitten tietojen lähettämisestä. Ja tällä hetkellä pääasiallisesti käytössä on Neotiden tarjoama SAI-ohjelma. Ja tässä käydään sitä SAI-ohjelmaa lävitse. Eli SAI-näkymä teiltä löytynee sitten työpaikkojenne tietojärjestelmistä ja sieltä arkisto alasvetovalikosta löytyy Siro-nimittäjätiedot, jota kautta pystytään lähettämään nimittäjätietoja, kun ensin määritellään se haluttu vuosi, eli ajankohta, miltä ajankohdalta halutaan lähettää ne tiedot, vuosi ja kuukausi. Ja sen jälkeen, kun ne tiedot on määritelty ja on painettu enteriä, eli lähetetty, niin tulee tämä alla näkyvä kuittausviesti, eli tiedot löytyvät SAIN Siro-arkistosta. Ja sen jälkeen, kun arkistosta niitä käydään tarkistelemaan, ne voi lähettää sieltä suoraan sitten THL:ään. Meillä THL:ssä, kun tiedot tulee, niin niistä tulee sitten kuittausviesti niihin sähköpostiosoitteihin, jotka on erikseen määritelty organisaation kohtaisesti. Siro-alasvetovalikosta löytyy Siro-arkisto, THL:n statusraportti, joka tällä hetkellä ei päivity, vaan meillä on uusi järjestelmä kehitteillä. Ja sitten sieltä löytyy Siro-haku. Siro-haku on uusin ominaisuus, joka on 2014 tullut käyttöön, josta voitte hakea Siron lähetettyjä ilmoituksia joko ilmoitusnumeron mukaan tai henkilötunnuksen mukaan. Ja sinne on myös mahdollista valita se päivämäärä tai ajankohtajakso, miltä haetaan sitä tietoa. Tämä on erittäin käytännöllinen siinä tilanteessa, että kun on lähetetty Siroon tietoja ja tulee kuittausviestissä tietoa, että joku tieto ei ole tai puuttuu tai se on väärin, niin täältä voidaan tarkastella sen kuittausviestissä olevan ilmoituksen ilmoitusnumeron kautta, että mikä ilmoitus on, jolloin se tieto voidaan korjata ja uudelleen lähettää. Eli asioiden hiukan korjaamista pystytään suorittamaan tätä kautta. Siitä Siro-arkistopuolelta löytyy kyseinen näkymä ja sieltä ylhäältä löytyy sairaalan numero ja siellä pystyy päivittämään sitä aineistohakua. Ja tämä on erään yhden seurantasairaalan heidän näkymä, mitä heiltä näkyy. Oikeassa yläreunassa löytyy seurattavat toimenpideryhmät, jota kautta pystyy tarkistamaan, että mitä seurantatoimenpideryhmiä on määritelty teillä seurattavaksi. Joten jos tulee sellainen olotila, että haluaa lisätä toimenpideryhmiä tai joku toimenpideryhmä puuttuu tai ei ole tullut tietoja tai raportissa puuttuu tietoja, niin tätä kautta voi tarkistaa sen, että se löytyy se oikea valinta, koska muuten ei välttämättä lähde ne tiedot. Tätä Siro-arkistotoimintoa voidaan hyväksikäyttää silloin, kun lähetetään erilaisia aineistoja THL:n tietokantaan. Ja sieltä löytyy se ajankohta, mihin ollaan tehty näitä tietoja. Sieltä löytyy kaikki nimittäjätiedot, mitä näytettiin aikaisemmassa esityslaidissa. Ja sitten pystytään lähettämään myös näitä infektioilmoituksia. Ja luo uudet aineistot kautta valitaan se uusi aineisto, mikä lähetetään. Ja niitä pystyy tarkemmin tarkastelemaan, poistamaan ja lähettämään sitten. Ja sen jälkeen, kun se on lähetetty, sieltä tulee myös kuittausviesti. Mutta THL:n tietokantaan asti tullessa tulee THL:n tietokannalta oma kuittausviesti. Tällä hetkellä siinä on pientä viivettä, eli kun tiedot lähtee SAIsta, niin se on seuraavana päivänä iltapäivällä tulee kuittausviesti. Jollei kuittausviestiä tule, niin sekin on yksi kontrollitapa siitä, että tiedot ei ole mennyt perille, eli siinä vaiheessa kannattaa olla meihin THL:n yhteydessä. Kun lähdetään menemään eteenpäin sitä Siron alasvetotaulukkoa, niin silloin löytyy näitä henkilökohtaisia ilmoituksia. Tässä esimerkiksi on erään henkilön ilmoitus, infektioilmoitus, ja tätä infektioilmoitusta ensin
hygieniahoitajat käsittelevät, eli määritellään mahdollinen mikrobilöydös, mahdolliset mikrobilääkehoidot, lisätään tarvittaessa leikkaukset, halutut tiedot nimen, vuodeosaston tai yksityiskohtien osalta. Sen jälkeen, kun infektiot on käsitelty, kuten on tarkastettu diagnoosit päivämäärä, onko se alkuperä sairaalainfektio, mikä infektioluokka on ollut, mahdollisesti kirjattu lisätietoja ja on hyväksytty. Sen jälkeen kyseinen infektioilmoitus on valmis lähetettäväksi Siroon. Ja Siro lähetetään Siro-alasvetotaulukon. Täältä löytyy kaksi eri alasvetotaulukkoa. Se on tämä oikeanpuolimmainen ja sen jälkeen sieltä pystytään se valitsemaan ja lähettämään. Lähetettäessä tulee infektioilmoitus, joka ennen tehtiin paperitse, mutta tällä hetkellä tehdään sähköisesti. Tämä tulee automaattisesti sen pohjalta, mitä siellä on valittuna. Eli tässä on veriviljelypositiivinen infektio kyseessä. Henkilö on ollut kirurgisessa toimenpiteessä ja tähän infektioilmoituslomakkeeseen valitaan seuranta käsikirjan mukaiset asiat. Ja nämä kaikki tiedot päivittyvät suoraan automaattisesti sairaalan omista tietokannoista, joten tänne ei tarvitse välttämättä mitään lisätä. Mutta hyvä on tarkastaa potilaaseen liittyviä riskitekijöitä, kuten että onko hän ollut synnyttänyt tai mahdollisesti, että onko siellä hematologinen tausta. Mutta mikrobilöydökset tulee suoraan automaattisesti, kun on jo aikaisemmin valittu mikrobilöydökset. Sen jälkeen, kun on tarkastanut, että tiedot pitävät paikkansa, kyseinen ilmoitus hyväksytään Siroon, eli alhaalta oikealta löytyy tämä hyväksy Siroon. Ja sen jälkeen, kun se hyväksytään Siroon, niin se on valmis lähteväksi. Tämän ilmoituksen voi tulostaa ja jälkeenpäin voi näitä ilmoituksia tarkastella, että jos esiintyy jotain epäselvyyttä. Vasemmalla ylälaidassa löytyy ilmoitusnumero. Ja ilmoitusnumero on se numero, jonka kautta sitten hakutoiminnosta voidaan hakea näitä ilmoituksia. Tulostettaessa tulee tämänkaltainen ilmoituslomake, joka voidaan siis todellakin tulostaa. Ja tästä löytyy kiteytettynä ne tiedot, mitä on lähetetty THL:n tietokantaan, sekä myös ilmoituksen viitenumero. Osa sairaaloista kerää ja tulostaa näitä paperisia, mutta osassa, missä on useita ilmoituksia, infektioilmoituksia tulee, niin ei välttämättä ole resursseja kaikkia erikseen tulostaa, mutta tämä on mahdollista kyllä. Clostridium difficile-ilmoituksessa puolestaan, kun potilas valitaan Siroon lähetettäväksi, täällä kentät on ihan samat, mitä tuossa äskeisessä seurantaosiossa käytiin lävitse. Ne kannattaa varmistaa, että ne on oikein valittu ja sen jälkeen taas hyväksytään Siroon lähetettäväksi. Ja tulostettaessa tulee ilmoitus. Leikkausalueen infektioissa suoraan SAI-tietokanta hakee muista sairaalan käytössä olevista tietokannoista toimenpidekoodit sen jälkeen, kun hygieniahoitaja on jo aikaisemmin hyväksyessään sairaalainfektiota kiinnittänyt siihen leikkaustiedot, jotka tulee leikkaustietojärjestelmistä, jolloin tässä lomakkeella pääasiallisesti täytyy varmistaa, että infektiotyyppi on joko valittuna tai tehtynä. Ja sama koskee myös, jos on sepelvaltimokirurgiasta kyse, niin koronaarikirurgian lähde, onko se jalka, käsi, mikä haava. Ja taas kun lähdetään tulostamaan, niin tulee tulostuslomake.